Ja tervetuloa tänne Kokkolan kipparihalliin otteluennakkoon. Käydään läpi vähän tuota lauantain tulevaa vierasottelua Pietarsaaren Jaroa vastaan, eli Rantaderby meiningissä. Ja haastattelussa on valmennuksesta Niko Kalliokoski, tervetuloa. Tosiaan kauden avausottelu takana ja värikäs peli JJK:ta vastaan Jyväskylässä päättyi 0-0. Kerro lyhyesti omat fiilikset tuosta pelistä. Joo, varmaan paras lähtö ottelu oli koko kauelle. Otettiin ylhäältä kiinni, oltiin aktiivisia ja pallollinen peli oli viimeistä kolmannesta lukua ottamatta varmaan se ensimmäinen 37 minuuttia niin parhaalla tasolla, mitä on ollut koko tässä talvikauella. Mutta sitten tuli ongelmia siellä viimeisellä kolmanneksella, että siellä ei syötöt löytänyt meidän yläkerran pelaajia ja sitten jäi vähän piippuun tuo maalinteko. Kyllä, maalivahdit oli tärkeässä roolissa ja harvoin pääsee näkemään, että pelissä tulee kaksi puhallettua rankkareja lyhyessä ajassa ja maalivahti Teppo Marttinen torjuu molemmat. Joo, Teppo piti mennä pelissä siinä ekapuolien lopulla. Eka rankkari taisi olla vähän vahinkokin, että Pou ei nähnyt sitä kaveria, joka selän takaa tuli siitä. Ja toisessa sitten oltiin pikkusen myöhässä ja joutui ottaa vauhti pois siellä 16 sivulla. Ja Teppo sitten klaaras molemmat rankkarit ja sitä kautta piti mennä pelissä mukana ja päästiin 0-0 toiselle puolelle, mutta ei päästy eikä pystytty kääntämään sit siitäkään huolimatta niin ottelua meille edulliseksi. Mennään sitten tulevan lauantain otteluun. Kauden ensimmäinen Rantaderby Jaroa vastaan Pietarsaaressa. Miten joukko on lähtenyt valmistautumaan? No hyvin, että tuohon aika helppo niin kuin latautua. Ja, että Rantaderby, niin se aina nostattaa pelaajissa sen fiiliksen varhaisessa vaiheessa harjoitusviikkoa tosi korkealle. Että kaikki ottaa sitä, että se on yksi kolmesta kauen kohokohdasta. Että tietysti jokainen peli sinällään on iso tapahtuma pelaajille, mutta kyllä nämä derbyt sytyttää ihan eri lailla ja ei ole ollut ongelmaa. Et nopeasti siinä pelin jälkeen käytiin JJK-peli läpi ja nyt ollaan palattu harjoituskentälle, niin käännetty katseet kohti lauantain derbyä. Niin, miten tulee derbyjännite? Voiko se tulla vähän liikaakin yli jännittämistä ja latautumista tuohon valmistautumiseen? No voihan sitä tulla tietysti joillakin pelaajilla se mennä yli, mutta enemmän se niin huolettaisi, jos joissakin muissa peleissä se lataus ja kaikki edes piippuu, että ei olla valmiita ja ei ilmestytä sinne pelikentälle. Niin nyt ei ainakaan sitä ongelmaa, että semmoinen huoli on valmennukselta pois, mutta tietysti vähän pitää katsoa, miten peli lähtee. Mutta maltilla, mutta kovaa pitää mennä. Minkälaista peliä odotat ja mitkä on avaimet voitto? No kyllä mä uskon, että aika tarkkaa tulee olemaan. Nyt varmaan niin kuin mitä katsotaan Jaro-peliä ja oma peli, niin mentiin vähän avoimemmalla pelillä tuo ja nyt taas me molemmat joukkueet tuntee toisensa pikkusen paremmin tässä, kun on seurattu vierestä toisen touhua, niin siellä varmaan koetaan myös eliminoida vastustajalta ne vahvuudet pois. Et sitä kautta ehkä vähän niin kuin taktisempi peli tulee kuin mitä tuo sarja-avaus, mutta varmasti tulee tunnetta ja tilanteita, että kyllä kannattaa tulla katsoa. Kyllä varmasti. Kiitos Niko haastattelusta ja tsemppiä valmistautumisen ja lauantain peliin. Kiitos. Ja pelaajista haastattelussa KPV Ville Koskimaa. Tervetuloa. Kiitokset. Ensimmäinen ottelu takana vihreiden paidassa. Miten on sopeutuminen sujunut Kokkolaan ja KPV:n joukkueeseen? No hyvin on kaikin puolin sujunut, että ei ollut mitään ongelmaa sopeutumisesta niin treenikentälläkään kuin muutenkaan kaupunkiin. Että hyvin on tähän mennessä mennyt. Olet tosiaan kokenut pelaajilta, löytyy paljon myös liigakokemusta. Mitä omasta mielestä pystyt tuomaan tuohon joukkueen peliin? No varmasti johtajuutta, pallotyöskentelyä, kaksinkamppailuvoittoa. Siinä ne varmaan etupääs on. Lauantaina olisi Rantaderbyä luvassa. Onko odotukset jo katossa tulevaan peliin ja onko joukkueessa pelaajat fiilistelleet tuota ottelua? No joo, on kovat odotukset ja hienot fiilikset, että ne on hienoja peliä Jaroa vastaan. On niitä tullut paljon pelattua ja toivotaan, että tulee paljon porukkaa paikalle ja saadaan sellainen hyvä hurmos fiilis sinne, niin se olisi hieno. Miten sun mielestä tällainen derbytilanne vaikuttaa tuohon pelaajan valmistautumiseen? No ei se ainakaan itsellä, että aina sama valmistautuminen mulla on peleihin, että ei sillä ole väliä mikä peli se on, mutta
Joo, aika normaali. Ja minkälainen KPV nähdään lauantaina tuolla Pietarsaaressa? Varmasti energinen KPV ja hyvin pelaava KPV. Näin mä uskon ja toivon. Kyllä, jäämme odottamaan. Kiitos haastattelusta ja tsemppiä tuohon peliin. Kiitos paljon.